Minä en usko, että olet lujuisen perillinen, Harri, mutta jotkut muut kyllä uskovat. On varmaan tosi hienoa, kun osaa puhua käärmeille. Niillä ei varmaan ole kovin paljon sanottavaa. Ouch! Minä en usko, että olet lujuisen perillinen, Harri, mutta jotkut muut kyllä uskovat. Huomenta, Ron. Ensimmäinen tunti on muodonmuutosta, eikö vain? Joo, nähdään ensimmäisessä kerroksessa. Tapahtuikos viime yönä mitään mielenkiintoista? Taidat vieläkin roikkua sen kuraverisen Grongerin kanssa. Olisi kovin noloa, jos kaikki ne huhut teistä olisivat totta. Kuraverinen. Kirjasto, tappelu. Kura. Hiippailit kuulemma viime yönä kirjaston tienoilla. Et kai etsinyt uusia uhreja. Ai Potter. Kirjasto, tappelu. Moi, Harri! Mennään sisään! Hyvää huomenta! Tänään opimme muodonmuutosloitsun nimeltä Aviforce.
Aviforcen avulla voitte muuntaa pieniä esineitä, kuten tämän patsaan osia, linnuiksi. Siis näin. Aviforce! Kuten huomaatte, seinästä paljastui tunneli. Sen toisella puolella on Aviforce-haaste. Potter, tulisitko eteenpäin? Niin, professori. Aviforce-loitsukirja on tämän tunnelin toisella puolella. Jos löydät sen, saat pitää loitsun. Palaa sen jälkeen takaisin luokkahuoneeseen. Kyllä, professori. Alahan mennä. Thank you.
löysin Avifors loitsukirjan. Avifors! Avifors! Karkotaseet! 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 Thank you.
vanhat aseet! Karkotaseet! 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 Avipors! Upeaa, Potter! 40 pistettä rohkelikolle. Siinä kaikki tältä päivältä. Voitte poistua. Hienoa, Harry. Se meni hyvin. Ja hei, onnea huispausmatsiin. Huispausmatsiin? Joo, puuskupuhia vastaan. Muistathan, mennään jo kentälle, et saa myöhästyä kauden ensimmäisestä pelistä.